Oletko kyllästynyt Kelan monimutkaisiin sivuihin? Tiedätkö, mitä tukia sinun tulisi saada? Onko sinulla edes oikeutta mihinkään tukiin? Tiedätkö edes, mistä lyhenne Kela tulee? Mikä on ero perustuslain ja normaalilain välillä? Onko sinulla oikeus säätää lakeja? Onko hallituksemme korruptoitu? Mitä presidentti tekee työkseen? Tiedätkö, minkä takia maksat veroja? Minkä takia valtio vie osan sinun palkastasi? Oletko kyllästynyt ikuiseen byrokratiaan? Tiedätkö edes, mitä byrokratia tarkoittaa? Tiedätkö, minkä takia sinulla on sosiaaliturvatunnus? Ymmärrätkö, miten laskuja maksetaan? Osaatko asioida verkkopankissa? Stressaako talouselämän hallinta? Turhauttaako? Tiedätkö sinä oikeutesi? Tunnetko sinä velvollisuutesi? Osaatko sinä hallita talouttasi? Ai etkö? Sinä tule yhteiskuntaopin tunneille ja sinä voit oppia hallitsemaan elämääsi tai jopa maailmaa. Me haluamme sinut!